Jaa, täällä ollaan taas asian ytimessä. Nytkö? Hei, Seppo hei. Ensin yksi kysymys. Mitä helvettiä? Luritetaan lismo pulloon, pullo pankolle ja taskaa persuksin pulloon. Auttakaa! Mitä? Seppo, suus kiinni nyt. En ikinä. Mä haluaisin turpaa. Näin! Näin! Ja vielä Näin! Voi helvetti! anna nyt edes kolmas, että mä voin korottaa. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Mitä? Hiljaa! Ei, nyt sä käsitit ihan väärin.